Tuoterekisterin lisätiedot välilehti. Lisätiedot välilehden tuotemerkki eli valmistajakenttä on erittäin tärkeä optimoinnin kannalta. Tuote listautuu tuotemerkin sivun alle, kun se linkitetään kyseiseen valmistajaan. Verkkokauppatyypillä määritellään tuotteen saatavuus ja toimitusaika verkkokaupassa. Verkkokauppatyyppien oletusarvoja ovat normaali tuote, kun tuotetta on varastossa, saatavuus heti varastosta, 2 tai alle, tuotetta enää muutama kappale varastossa, tilaa heti, ja toimitusaika on 1-4 päivää. Ja kun tuotetta ei ole varastossa, ei ole tilattavissa ja saatavuus tuote tilapäisesti loppu. Toimitusaika 5-15 arkipäivää. Tai jos ostotilaukseen on merkitty toimituspäivä, niin tuotteelle voidaan tuoda tämä tieto. Tilaustuote, kun tuotetta on varastossa, se toimii täysin samalla tavalla kuin normaali tuote. Kun tilaustuotetta ei ole varastossa, tulee teksti tuote on tilattavissa, saatavuus, tilaustuote, tuote tilataan erikseen toimittajalta ja toimitusaika noin 10-30 päivää. Tai jos ostotilaukseen on merkitty toimituspäivä, niin tuotteelle voidaan tuoda tämä tieto. Loppuun myyntituote toimii kuten normaali tuote, mutta verkkokauppaan tulee tieto, että tuote on loppuun myyntituote ja tuotteen loputtua tuotekortilla lukee tuote loppuun myyty. Esittelytuote on ostettavissa vain myymälästä. Oletuksena olevia toimitusaikoja voidaan tarvittaessa muokata verkkokaupan hallinnassa asetukset, toimitustavat, muut toimitusasetukset. HR-yksikkö on hyllyreunayyksikkö. HR-yksikkö ja yksikköhinnan jakaja tulee asettaa esimerkiksi kilotavarassa. Tällöin saadaan kilohinta näkyviin verkkokaupassa. Esimerkiksi tuote on jauheliha 400 grammaa, HR-yksikkö on kilo ja yksikköhinnan jakaja 0,4. Kilohinnat siirtyvät verkkokauppaan. Tuote merkataan passiiviseksi, kun sen elinkaari päättyy, eli tuotetta ei poisteta, mikäli tuotteella on myynti- tai varastohistoriaa. Myöskin toimituskulut tuote merkataan passiiviseksi, kun se siirretään verkkokauppaan. Passiivisia tuotteita ei voi ostaa verkkokaupasta, eikä niitä oletuksena löydy tuotehausta, eikä inventoinnista ja niin edelleen. Tuotteelle voidaan halutessa lisätä bruttopaino. Tällä voidaan tarvittaessa porrastaa esimerkiksi verkkokaupan toimituskuluja ja rahtikirjoihin saadaan tulostumaan automaattisesti oikea paino. Lisäksi, jos käytössä on Intrastat, on tämä painokenttä pakollinen.